Tervetuloa kaikki tähän tiedotustilaisuuteen. Mun nimi on siis Mikko Salmi ja olen kaupungin viestintäjohtaja. Tämä on aika poikkeuksellinen tiedotustilaisuus, nimittäin Oulun kaupungin hallitusta ja ehkä valtuustoakin on tämän valtuustokauden aikana syytetty erimielisyydestä ja jakautuneisuudesta. Mutta tässä juuri tämän valtuustokauden ihan lopulla on kuitenkin kaupungin hallituksessa löydetty yhteinen sävel. Miten Oulun tulevaisuutta pitäisi rakentaa? Mistä on Oulun tulevaisuus tehty? Ja tämä tiedotustilaisuuden aiheena on se, että kaupunginhallitus julkaisee teesit sille, että miten kaupungin tulevaisuutta olisi hyvä kehittää yli valtuustokauden näkökulmasta. Ja omalla tavallaan tätä voi kutsua myös kaupunginhallituksen testamentiksi. Tilaisuuden kulku menee sillä tavalla, että kohta kaupunginhallituksen puheenjohtaja Mirja Vehkaperä avaa vähän tämän julkilausuman sisältöä, ja sen jälkeen kuullaan kaupunginhallituksen ryhmien puheenjohtajien puheenvuoroja. Paikalla on siis Juha Huikari, Jarmo Husso, Mikko Raudaskoski, Jaana Isohätälä, Tuija Pohjola ja Jenna Simula. Ja sen verran tästä, vielä tästä käytännöstä, eli silloin kun puhutaan, niin käytetään kameraa, että se näkyy. Tämä tilaisuus myös kaikille tiedoksi tallennetaan, ja tämä löytyy myös sitten Oulun kaupungin verkkosivuilta tämän julkilausuman uutisen perästä tämä tallenne. Joten sieltä voi myös kuntalaiset käydä katsomassa. Mutta erittäin paljon tervetuloa, hyvät mediaedustajat ja johtoryhmän jäsenet ja kaupungin hallituksen jäsenet jännittävään tilaisuuteen. Ja nyt oikeastaan on kiva kuulla, Mirja, siitä, että mitä te olette oikein yhdessä juoninut? Ole hyvä. Kiitos Mikko oikein paljon ja oikein pirteää pakkaspäivää kaikille median edustajille ja meidän kaupungin omalle väelle. Oulun kaupungin veto, pito ja elinvoiman ylläpitämiseksi tarvitaan paljon työkaluja, tekoja ja erityisesti yhteistä tahtotilaa. Kaupungin hallituksen ja johtavien viranhaltijoiden yhteinen tulevaisuusseminaari pidettiin tuossa tammikuun puolessa välissä ja me etsittiin Oulun tulevaisuuden mahdollisuuksia, meidän Oulun vahvuuksia nyt ja tulevaisuudessa ja sitten myöskin Oulun suuntaa, mihin me ollaan menossa. Oli erityisen inspiroivaa kuunnella maailman menosta Oulun boksin ja voi sanoa tämän meidän poliittisen hiekkalaatikon ulkopuolelta. Kuuntelimme yrittäjiä, kuuntelimme kulttuuripersoonia ja erityisesti inspiroivia ihmisiä, innovaatiojohtajia, jotka kertoivat, minkälaista Oulua he haluaisivat tulevaisuudessa kehittää ja tehdä ja miltä Oulu nyt näyttää ja miltä pitäisi näyttää. Ääneen pääsivät myös meidän omia virkamiehiä, jotka toivat omia vahvuusalueitaan esille. Me kaikki tiedetään, että kaupungin hallituksen työ on päätöksien tekemistä, tekoa tässä ja nyt ja arjessa. Mutta meidän on kuitenkin päättäjien tiedettävä ja myöskin viranhaltijoiden tiedettävä se, että millaiseen tulevaisuuteen me niitä päätöksiä teemme ja millaisia eväitä me omaan reppuumme pakkaamme, kun olemme matkalla jonnekin. Ja sitä jonnekin ajatusta me etsimme tässä tulevaisuusseminaarissa. Hyvät kuulijat, meillä on tänään Oulun kaupungin hallituksen poliittisten puolueiden luottamushenkilöiden ja johtavien viranhaltijoiden voimin nyt ilo julkistaa Oulun tulevaisuuden julkilausuma. Esittelen nyt aluksi julkilausumaa pääpiirteittäin ja kaikkien ryhmien, poliittisten ryhmien, hallitusryhmien edustajat pääsevät myöskin sitten ääneen kertoen niitä yhteisiä ajatuksia ja tavoitteita, joita linjasimme. Ensinnäkin lähden liikenteeseen siitä, että asenoimme Oulun maan kärkikaupunkien joukkoon, ehdottomasti kärkikaupunkien joukkoon. Olemme merkittävä taloudellisen kasvun ja hyvinvoinnin kaupunki nyt ja tulevaisuudessa. Oulussa erityisesti halutaan panostaa tulevaisuudessa yrittäjäystävällisyyteen ja yrittäjyyteen ja kansainväliseen pöhinään. Sitä me tarvitsemme.
Meidän on ehdottomasti kohotettava mehenkiä ja yhteistyötä kuntalaisten, yrittäjien, kaupungin työntekijöiden ja meidän luottamushenkilöidenkin välillä. Meidän on kohotettava ja korotettava itseluottamusta osaamiseemme niin, että jokainen, ihan jokainen kaupunkilainen ja meistäkin mukana olevista ihmisistä voi olla ja haluaa olla ylpeä Oulusta. No, toisekseen haluan korostaa sitä, että me haluamme Oulussa, me tarvitsemme elinvoimatekoja. No, mitä nämä elinvoimateot sitten oikein ovat? Me haluamme vähentää byrokratiaa ja keventää palveluketjuja. Me haluamme ottaa etunojaa ja rohkeutta esimerkiksi kaavoitusratkaisuihin tuleviin sellaisiin. Niitä meillä on liuta tulossa päätöksentekoon. Me haluamme panostaa kaupungin vahvuuksiin ja tuossa tulevaisuusseminaarissa pyrimme löytämään myöskin niitä Oulun kärkialoja, mihin me taloudellisesti ja päätöksenteolla haluamme myöskin panostaa. Niitä löysimme terveysteknologiasta, kiertotaloudesta ja puhtaista ratkaisuista ja niin edelleen. Lista, siinä meidän julkaisussa on sitten lista näistä aloista. Haluamme tähdätä näillä kärkialoilla, joihin satsaamme, maailman kärkeen, ja sitä tavoittelemme. Elinvoimaisuus ja elinvoimatekoihin satsaaminen, niin se tarkoittaa sitä, että otamme etunojaa ja uskallamme satsata, siis uskallusta, myöskin tehdä virheitä ja oppia niistä. Me valitsemme näitä kärkialoja ja huippuosaamista tulevaisuudessa. Kolmannekseen tässä tulevaisuusseminaarissa näimme, että Oululla on erityisen paljon potentiaalia matkailussa ja elämystaloudessa. Me kaikki tiedämme, että nyt korona-aikana maailma on aika lailla muuttunut. Meidän jokaisen arki on muuttunut vähän etäilyksi, kotoisemmaksi, kotoiluksi. Tässä ajassa, tässä uudessa nykyisyydessä, normaalissa, niin luonto, hiljaisuus, kotimaisuus, läheisyys korostuu. Ja mikä ettei myöskin luontomatkailu olisi Oululle sitä parasta valttia. Olemme omalla tavallaan hullantuneita merestä ja merellisyydestä ja haluamme siitä paljon enemmän irti. Haluamme panostaa tuleviin matkailukesiin aivan erityisesti. Tavoittelemme myöskin Euroopan kulttuuripääkaupunkistatusta ja olemme matkalla sinne. Uskomme kulttuurin ja liikunnan merkitykseen kuntalaisten hyvinvoinnille ja myöskin alueemme vetovoimatekijänä. Lopuksi haluan todeta, että me luottamushenkilöt ja kaupunginhallituksen luottamushenkilöt ja johtavat viranhaltijat siinä mukana johtoryhmänä sitoudumme kehittämään Oulua yhdessä pitkäjänteisesti. Suhtaudumme kaupungin tulevaisuuden strategiaa ja ohjelmatyöhön mahdollistavalla otteella ja teemme yhteistyötä. Seminaarin aikana meille ja myöskin palautteen annon aikana, kun tätä yhteenvetoa tehtiin, niin tuli kysymys, että voiko Oulua rakastaa? Vastaus on yksinkertainen, voi ja pitää. Olen erityisen ylpeä siitä, että hallitusryhmien ja johtoryhmän yhteisponnistuksella saimme tällaisen yhteisen julkilausuman aikaan ja näyttämme tällä yhteistyön voimaa. Sitäkin Oulusta löytyy. Kiitoksia kaikille mielenkiinnosta. Kiitos kovasti, Merja Vehkaperä sieltä Haukeputaan suunnalta. Onko näin? Sielläkö olet? Kyllä näin on. Lämmittelen täällä leivinuunia parhaillaan ja kotoisa on. Hyvä, hyvä. Se, mikä minulle tässä julkilausumassa, mikä Kari Oikarinen laittoi juuri tuonne nähtäville, oli ehkä kuitenkin
se kaikista hienoin pihvi oli tämä, mikä Mirja sanoi lopuksi, että Oulun kaupunki on kaupunki, jossa päättäjät arvostavat toisia ja demokratiaa. Oululaisia osallistetaan mukaan kotikaupunkinsa kehittämiseen. Pyrimme yhdessä siihen, että oululaiset ovat ylpeitä kotikaupungista ja haluavat kertoa sen kaikille. Mä olisin käyttänyt vielä semmoista sanaa kuin, että rakastavat kotikaupunkia, mutta rakkaudesta me ollaan joskus väännetään myös kaupunginhallituksessa. Joten näillä. Mutta kiitos kovasti Mirja näistä ajatuksista. Kiitos. Ja mennään eteenpäin, jos suljet kameran. Ja tosiaan nyt me kuullaan kaikkien hallitusryhmien puheenjohtajien näkemyksiä tästä yhteisestä julkilausumasta. Ja jokaisella on vähän niin kuin oma kysymys ja oma teema ja pari minuuttia annettu aikaa. Ja aloitetaan Juha Huikarista. Juha, kaupunginhallitus haluaa... No niin, tervehdys. Mistä päin sinä muuten? Mistä tuo Mitä? Kuva? Tämä on taustakuva. Mä olen kotona, mutta niin ei uskalla näyttää taustaa. Hyvä. Onko se jäälistä vai onko se jossain muualla? Joo, siellä. Onkin nimen päässä. Hyvä. Elinvoimateosta puhutaan ja kaupunginhallitus haluaa mahdollistaa elinvoimatekoja. Mitä se oikein tarkoittaa? No, jos lähtökohtaisesti lähdetään, niin Oulun kaupunkihan on tavallaan samanlainen suurkaupunki Suomessa kuin mikä muu tahansa kaupunki. Ja siinä elinvoiman niin kuin perustekijät on siis kolme asiaa. Meillä pitää olla elinvoimaiset ja niin kuin kehittyvät yritykset. Toisaalta meillä pitää olla myös laadukas koulutus. Paikkakunta olla, eli yliopiston, ammattikorkean ja ammattiopiston suhteen meillä siellä tapahtuva koulutustoiminta pitää olla laadukasta ja kilpailukykyistä. Ja sitten kolmanneksi, niin mehän täytyy olla tietenkin asumismukava kaupunkiinfra tässä keskustassa. Eli tämmöisestä kolminaisuudestahan se elinvoima lähtee ja ehkä juuri tässä järjestyksessä, missä luettelin. Ja näihin mä ymmärsin tuossa noin, että me ollaan aika yhtä mieltä siitä, että näihin asioihin me niin kuin satsaamme ja näihin asioihin niin kuin kiinnitetään erityistä huomiota. Kiitoksia Juha tästä. Ja tuossa julkilausumassa puhutaan myös siitä byrokratian vähentämisestä. Mitä se voisi käytännössä tarkoittaa? No, käytännössähän se tarkoittaa, että me etsimme täällä tietenkin sisäisesti sen kaltaisia hallintoratkaisuja, joka sitten tuottaa niin kuin niitä palveluita mahdollisimman niin kuin vailla monia portaita, monia yhteydenottoja, eli näitä yhden luukun niin kuin ratkaisuja, ja mehän täytyy rakentaa meidän hallinto sen kaltaiseksi, ja silloinhan me joudumme eräällä tavalla purkamaan sitä perinteistä byrokratiaa, eli vastataan yhdeltä luukulta niin kuin moneen toimialaankin asioihin. Eli byrokratian purkutalkoot, niihin ollaan kaupunginhallituksena valmiita. Kyllä. Hienoa. Kiitos Juha tästä arviosta, ja sitten jatketaan eteenpäin, jos suljet kameran, niin seuraavana vuorossa Husso Jarmo. Jarmo, mistä päin Oulua sinä tulet mukaan tilaisuuteen? Kyllä, Torikadun Travolta. Hyvää päivää vaan. No niin, okei, hyvä. Yrittäjämyönteisyydestä on puhuttu paljon viime aikoina, eikä pelkästään silteltykään Oulua siinä, mutta pikkusen tähän julkilausumaankin liittyen, niin mistä se yrittäjämyönteisyys sinun mielestäsi koostuu ja missä meidän tulee parantaa? Sen verran tiedän, että itselläkin on pikkusen tuohon yrityselämään sulla niin kuin näkemystä, joten ole hyvä Jarmo. Kiitoksia Mikko. Mä ajattelin kiteyttää puheenvuoroni vastaamalla klassiseen kysymykseen, että hyvät vai huonot uutiset, ja perinteisesti hän pitää vastata ensin huonoihin uutisiin, koska niillä on kiire. Hyviä uutisia aina joutaa hetken odottamaan, mutta huonolle uutisille pitäisi tehdä nopeasti jotakin. Ja ensimmäinen huono uutinen tästä seminaarista on pakko siis tunnustaa se, että numerothan ovat lahjomattomia. Ja kaupunginhallitus on niin kuin yli puoluerajojen ja tahtotila on vahva, että tälle tutkimustulokselle tehdään niin kuin tiukka kliininen ruumiinavaus, mutta sitä ei saa jättää siihen, vaan sen täytyy poikia niin kuin aitoja toimenpiteitä. Ja olen äärimmäisen iloinen siitä, että yli puoluerajojen niin
tahtotilaa kaikilla kaupunginhallituksen ryhmillä on tehdä juuri näin. Ja tiedän, että tähän on jo ensiaskeleet otettu. Toinen huono uutinen on se, että monesti tämä yrittäjäystävällisyys, niin se on varmaan vähän tämmöinen määrittelykysymys. Olen aivan varma omasta kokemuksesta voin kertoa, että yrittäjä ei todellakaan kaipaa mitään armonpullia eikä säälipisteitä. Ja jos mietitään yrittäjäystävällisyyttä, että mitä se tarkoittaa Oulun kaupungin rajapinnassa, niin muutamalla sanalla voisi sanoa, että se tarkoittaa pitkäjännitteisyyttä, se tarkoittaa selkeyttä, se tarkoittaa yhden luukun periaatetta. Viittaan Mirjan ja Juhan ansiokkaisiin puheenvuoroihin tästä byrokratiahommasta. Ja se vaatii nopeaa vasteaikaa. Se ei tarkoita sitä, että kaikki vastaukset olisivat kysyjän toiveiden mukaisia, mutta niihin pitää tulla argumentoitu selkeä pitkäjänteinen vastaus, joka perustuu yhteiseen strategiaan. No onhan meillä hyviäkin uutisia. Oululla on vahva potentiaali olemassa. Me ollaan keskijältään Suomen nuorin kaupunki ja voimakas koulutuskeskus. Tulevaisuuden kannalta on tietysti aivan olennaista se, että miten tämä mahdollisuus ja potentiaali pystytään lunastamaan niin kuin arjen toimenpiteiksi tulevina vuosina ja vuosina kymmeninä. Ja vetovoimatekijänä niin kuin yrittäjälle niin yksi merkittävimmistä, josta aika harvoin julkisuudessa uskalletaan mainita, niin on se, että asianomaisen kaupungin talous on kunnossa. Ja kuntavaalit 21 jälkeen Oulu joutuu kyllä tämän asian kanssa olemaan vähintään yhtä tiukoilla kuin nykyinenkin hallitus. Ja siinä tätä konsensusta ja tämänhetkistä tahtotilaa, joka huokuu tästä tilaisuudesta, niin tullaan vahvasti testaamaan. Ja loppukevennyksenä, niin olen seurannut tätä kuntarankinkia omassa työelämässä ainakin nyt viimeisen 15 vuoden aikana. Ja kiusallisesti tämä Seinäjoki aina keikkuu siellä ensimmäisenä. Ja siinähän täytyy olla joku selittävä tekijä. Ja mä väitän, että siinä on myöskin tämmöisellä mielenlaadulla ja maakunnan maineella jotakin merkitystä. Vaikka Seinäjoella olisi joku asia vähän huonostikin, niin eihän kunnon pohjalainen sitä niin kuin ääneen sano, vaan se haluaa voittaa tämän rankin kisaan ja tämmöinen, että kuollaan sitä vielä meilläkin, että ottakaapa vaan komeita hautajaisia, niin se on erittäin tyypillistä sille maakunnalle ja sen välisille yhteiskuntasuhteille. Ja mä vetoan kaikinkin oululaisiin, että semmoinen mollaaminen ja omaan murolautaselle sylkeminen, niin se tulisi loppua. Oulu on ihana kaupunki, meillä on loistavat mahdollisuudet ja tämä tulee säilymään Pohjois-Suomen vetovoimaisena keskuksena. Ja mustasukkaisuus on myös kiusallinen sairaus näissä asioissa. Menestyvä yritys Iissä tai Limingassa palvelee tätä koko aluetta, että nyt vaan rohkeasti positiivista mielialaa ja toimeen ja arjen tiukkoja tekoja, niin kyllä tästä hyvää tulee. Kiitoksia Mikko. Kiitoksia Armo, ja pakko ottaa tuosta kiinni vielä, kun Oululla on pikkusen tämmöinen paskakaupunni meininki meidän retoriikassa, niin me ollaan uusimassa omaa kaupunkibrändiä ja se on tulossa sitten uuden valtuuston hyväksyttäväksi brändikäsikirja lokakuussa ja marraskuussa sitten varsinaisesti julkaistaan, niin yksi sellainen tavoite mulla on, että jos oululaiset oppisivat puhumaan kotikaupungistaan hyvää lähitulevaisuudessa, niin se olisi jo aika iso asia. Mä väittäisin, että se, mitä sä ajattelet, Jarmo, olisiko se mahdollista, että sillä voisi niin kuin olla merkitystä? Sillä saattaa kuulostaa niin kuin pieneltä esimerkiltä, mutta kun allekirjoittanut kauan sitten, kun olin nuorempi ja suoritin tämmöisiä myynnin edistämistehtäviä Suomen metropoleihin tuonne Etelä-Suomeen, niin kyllä mun piti hyvin tarkasti harkita, että mä sen esitykseni suunnittelen tämmöisellä neutraalilla murteella ja puhun kirjakielellä. Tänä päivänä niin
kun mä menen rohkeasti minkä tahansa yleisön eteen ja annan aidon avojalkaisen oululaisen sanan sieltä, silloin tällöin lipsahtaa ilman, että pinnistän tai rajoitan sitä. Olet oikeassa ja sen takia heitän nimenomaan tämän haasteen jokaiselle oululaiselle asukkaalle, että kitinä vikinä ja vinkuna poies, tämä on ihana kaupunki ja se ansaitsee onnellisia ihmisiä ja meillä on siinä kaikista tärkein rooli itse kullakin. Kiitoksia kovasti, Jarmo. Tässä oli kokoomuksen puheenvuoro ja mennään eteenpäin. Ja nyt on Raudaskoski Mikko, onko kamera Rajakylässä vai missä päin olet? Kyllä Rajakylässä ihan omassa kotona tällä hetkellä ollaan. Oletko itse maalannut tuon taulun tuolla takana vai onko jotain arvotaidetta? En ole itse maalannut tauluja, mutta toinen on kyllä erään ystävän, joka ei vielä ole kuulossa taidemaalari, niin hänen maalaamansa. Että jos se arvo nousisi tässä vuosina. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Mutta sulle on tämmöisen kysymyksen nyt määritelty, ja tämä kysymys kuuluu seuraavasti näin. Miten kaupunkilaisten osallisuutta voitaisiin parantaa Oulussa? Nimittäin tänäänkin luettiin juuri mediasta uutinen, että 75% suomalaisista ei oikein ymmärrä valtuuston työskentelyä, ja eivät kokevat, että eivät pääse siihen oikein sisälle. Niin miten ajattelet, että tätä osallisuutta voitaisiin parantaa Oulussa? Vaikea kysymys. Vaikea kysymys, mutta tämän meidän yhteisen julkilausuman myötähän Oulu on tosiaan tarkoitus kehittää monipuolisesti. Tavoitteena on muun muassa, että Oulun hyvinvoinnin paikkakunta. Ja on huomioitava, että Oulun parempaa tulevaisuutta ei rakenna yksin vain me luottamushenkilöt, koska Oulun kehittämisen päätarkoitus on palvella nimenomaan sen asukkaita ja oululaisia. No siksi onkin erittäin tärkeää luoda edellytyksiä sille, että Oulun kaupungin asukkaat ovat mukana Oulun kehittämisessä erityisesti hyvinvoinnin paikkakunnaksi. Se tehtävä ei ole helppo, ei voi ylhäältä päin niin todeta, että tulkaa mukaan nyt kaikki, vaan että meidän täytyy kehittää niitä eri keinoja, joilla ihan aidosti saadaan oululaiset innostumaan oman kaupungin kehittämisestä ja olla siinä mukana ihan niin kuin aktiivisesti ja nimenomaan oma-aloitteisesti. Samalla kun me sitoudumme vähentämään byrokratiaa ja suoraviivastamaan palveluprosesseja, on syytä ottaa keskeisesti mukaan myös kaupungin henkilöstö. Henkilöstöllä on varmasti paras näkemys palveluprosessien nykyiseen toimivuuteen ja siten niiden kehittämiseen, muun muassa turhaa byrokratiaa vähentämällä. Voisi vaan todeta, että siis kaikki mukaan Oulun kehittämiseen entistä paremmaksi paikkakunnaksi, jossa me kaikki viihdymme entistä paremmin. Näin lyhyesti. Kiitos. Kiitoksia Mikko. Oikeastaan semmoinen henkilökohtainen kysymys tähän, koska osallisuushan liittyy paljon siihen myöskin, että miten me kohtelemme toisiamme. Mikä sun mielestä Oulussa on kaikista parasta? Oulussa kaikista parasta toisiamme kohtaan vai mitä? Niin yleensä. Mikä tekee sen, että sinusta on mahtavaa asua juuri Oulussa? No ehkä se, että me oululaiset kuitenkin ollaan tämmöisiä rehellisiä ja omalla tavallaan toisiamme, toisiamme kunnioittavia, että meiltä puuttuu tämmöinen turha pönötys ja ollaan tämmöisiä arkisia ja ihan tavallisia suomalaisia ihmisiä. Että kyllä se on hyvä pohja luoda tätä yhteisyyttä ihan entistä paremmin toimivaksi. Kiitoksia. Tämä oli hyvä vastaus. Ja monesti itse kun on, joskus käy Helsingissä, joskus vielä pääsee sinne johonkin kokoukseen tai seminaariin, niin aika monesti huomaa, että ne ottaa mielellään oululaisen mukaan omaan ryhmään. Me ei ehkä puristeta mailaa niin hirveästi, olla rentoja, mutta silti saadaan aikaa asioita. Semmoinen fiilis mulla ainakin on. Näin on. Hyvä. Kiitos Mikko tästä. Ja tässä Vasemmistoliiton puheenvuoro oli siis Mikko Raudaskoski. Ja seuraavaksi kuullaan matkailusta pikkusen ajatuksia. Meillä on siellä kohta ruudussa vihreiden Jaana Isohätälä. Terve. Sulla on oikein kesäinen kuva siellä. Ei taida olla ihan, olohuoneen seinä tuo. No ei ihan joo, mutta mä ajattelin virittäytyä tässä tähän niin kuin matkailun tunnelmaan. No niin, kesän matkailuun, joo. Tässä julkilausumassa on matkailusta mainittu
aika isostikin loppupeleissä ottaen huomioon, että toimiala ei Oulussa vielä ehkä niin iso ole, mutta se on haluttu nostaa ihan selkeästi esiin tässä. Niin kerro nyt meille, sä oot Business Oulun liikelaitoksen puheenjohtajakin ja sinne kuuluu tämäkin toimiala. Millaista potentiaalia sä itse näet Oulussa matkailukaupunki? Ole hyvä. Kiitos. No, matkailun trendejähän tällä hetkellä on lähimatkailu, luontomatkailu, elämykset ja tarinat. Ja matkailijoita ei tällä hetkellä houkutella semmoisilla suureellisilla monumenteilla, vaan aitoudella. Ja sitä aitouttahan meillä Oulussa riittää valtavasti. Meillä on todella paljon omaleimaisia kulttuuritapahtumia, niin kuin valofestivaalit tai musiikkivideofestivaalit. Meillä on tuo upea suisto, jokia, meri, järviä. Ja ne kutsuu matkailijoita uimaan tai kalastamaan tai vaikka kuulemaan tarinoita meidän tervan historiasta. Meillä on urbaania kaupunkiympäristöä ja sitten aivan hiirenhiljaista luontoa. Ja tulevina vuosina Hietasaaresta ja Sanginjoesta on tulossa aivan mahtavia Oulun kaupungin matkailuvetonauloja. Tämän kaiken lisäksi meillä on kasvava määrä yrityksiä, jotka tarjoaa elämyksiä esimerkiksi ruoan tai luonnon tai seikkailujen parissa. Nämä kaikki vetonaulat on suomalaisille aivan lyhyen matkan päässä ja lisäksi niihin kaikkiin pääsee tutustumaan turvallisesti. Ja me kaupunginhallituksessa ajatellaankin, että ensi kesästä tulee turvallisen lähimatkailun kesä. Kaupungin tehtävä mahdollistaa joustavat ratkaisut vaikka tapahtuma-alueille ja patioille. Ja kaupunki myös markkinoi Oulua turvallisena, kiehtovana matkailukaupunkina. Ja kesä 2022 tulee sitten olemaan meidän kaikkien aikojen matkailukesä ja siihen me laitetaan kovasti paukkuja. Pidemmällä tähtäimellä on tietenkin tulossa asuntomessut vuonna 2025 ja sitten odotellaan tietenkin kovasti sitä Euroopan kulttuuripääkaupunkititteliä 2026. Kiitoksia Jaana. Hyviä ja inspiroivia näköaloja piirsit. Puhuit vähän jopa tämmöistä byrokratian purkutalkoista ja patioista. Saataisiko me Ouluun joku katusuljettu ja patio sinne? Onko se realismia? Minusta ehdottomasti pitää kaikki ratkaisut keksiä, että me saadaan ihmiset turvallisesti käymään meidän huipuissa, kahviloissa ja baareissa ja silleen, että saadaan terassit ja patiot turvallisiksi, että on riittävät turvavälit siellä ja ihmiset pääsee nauttimaan ulkoilmasta ja auringosta toistensa kanssa. Meillä on mahtavia pienpanimoja ja kaikkea täällä Oulussa, että toivon, että he saavat mahdollisimman paljon keinoja saada ihmisiä käymään ja näkemään toisiaan ja antamaan tukensa paikallisille yrityksille. Sitten vielä yksi henkilökohtainen kysymys. Jos sun pitäisi suositella yksi matkailukohde Oulusta, joka ihmiselle, joka ei koskaan käynyt Oulussa, niin mikä se on? Aika pahaa. Aivan ihana on se Tuiran rannalla se kesän sauna. Se on kyllä semmoinen, mihin voisin niinku suositella matkailijan menevän. Samalla näkisi vähän Tuiraa ja Tuiran rantaa. Ihanaa aluetta. Erittäin hyvä. Sitten voi tulla meille kahville. Mä asun siinä 100 metrin päässä. Niin sinne, vielä sitten. Ei kerrota nyt osoitetta kuitenkaan sen verran. Mut kiitos Jaana tästä näköalasta. Ja satsataan turvalliseen matkailukesään 2021 ja kaikkien aikojen matkailukesään 2022. Nimittäin silloinhan jaetaan, eikö niin, omalla tavallaan koronan jälkeen varmasti uudenlaiset pelimerkit siitä, että mikä on vetovoimainen matkailupaikka. Ja Oulu haluaa olla mukana tässä. Kiitos Jaana. Kiitos. Ja sitten kuullaan, otetaan tuolta, jos mä nyt ymmärsin oikein, niin mennäänkö me Mäntylään nytten? Onko Tuija? Kyllä vain. Täällä Mäntylässä Pohjolan Tuija on. Hyvä. Ja sinä olet mukana tässä päätöslauselmassa nimenomaan kulttuurin ja liikunnan näkökulmasta. Oulu tunnistetaan tosi vahvana kulttuuri- ja liikuntakaupunkina, varsinkin liikuntakaupunkina, koska me ollaan saatu monia palkintoja ja sinäkin olet ollut osasyyllisenä moniin niistä. Mutta kysymys kuuluu oikeasti, että molemmissa tapahtuu paljon kulttuurissa ja liikunnassa, mutta miltä näyttää kulttuurin ja liikunnan tulevaisuus Oulussa? Avaa vähän sitä asiaa.
Mutta mä haluan nyt ihan ensiksi sanoa, että on valtava määrä tutkimustietoa siitä, että kuinka suuri merkitys ihmisen terveydelle ja hyvinvoinnille on kulttuurilla ja liikunnalla. Ja siitä meidän kannattaa pitää kiinni. Ja haluan tässä vielä nostaa esille nämä, kun piti löytää niitä positiivisia asioita. Niin jos katsotaan liikunnan puolelta, niin me oltiin liikkuvin kunta Suomessa 19. Nyt me ollaan oltu pyöräilyn pääkaupunki. Meillä on laaja-alainen liikunta ja haluan korostaa myös kolmannen sektorin toimijoiden ja seurojen merkitystä. Meillä on kärpät ja meillä on luontoliikunta, joka on nyt valtavasti lisääntynyt. Sitten jos mennään tuonne kulttuurin puolelle, niin me ei olla tehty kulttuurissa investointeja 70-luvun jälkeen. Ja nyt jos me halutaan, että tämä kulttuuri myös nousee arvoon, niin kuin se pitäisi nousta, kun tätä kulttuuripääkaupunkihankettakin haetaan, niin meillä pitäisi olla, jotta tämä vetovoima tällä puolella toimii, me saadaan opiskelijoita, me saadaan uusia asukkaita ja meidän oululaiset viihtyy, niin me tarvitaan myös tekoja siellä kulttuurin puolella. Ja yksi iso teko minun mielestä olisi se, että meidän pääkirjasto päivitettäisiin niin, että se toimisi tämmöisenä yhteisöllisenä tämän päivän kirjastona. Ja uskon, että tällä porukalla yhdessä meillä kaikilla on se toive, että tämä investointi etenee. Sitten jos me mietitään tätä kulttuuripääkaupunkiasiaa, niin se on elinvoiman näkökulmasta tärkeä, se on uuden työn näkökulmasta tärkeä, se vahvistaa yhteisöllisyyttä. Ja tätä yhteistyötä, kun ajatellaan, että siinä on 32 kuntaa mukana. Sitten kun me puhutaan tästä kansainvälisyydestä, meillä on paljon ystävyyskaupunkeja, jotka on mukana tukemassa tätä meidän kulttuuripääkaupunkihanketta. Millä lailla me saadaan kansainvälistä vuorovaikutusta meidän kulttuurijärjestöjen, opiskelijoiden, nuorten välillä. Eli meillä on paljon hyviä asioita, joita meidän täytyy viedä täällä kulttuuri- ja liikunnan saralla eteenpäin. Ja jos mietitään, että tulevaisuuden kunnan näkökulmasta, niin ne, mitä kunnalle jää tehtäväksi elinvoiman osalta tai kuntalaisten koulutuspalvelujen tai liikunnan ja kulttuurin nuorisotyön näkökulmasta, niin nämä on tärkeitä asioita ja ne kannattaa nostaa esille. Musta on ihanaa, että näissä asioissa me voidaan sanoa, että meillä on ainakin Suomen parasta lasten ja nuorten kulttuuria ja liikunnan puolella paljon hyviä asioita ja niitä meidän pitää nostaa esille ja niitä meidän pitää vahvistaa. Kiitos Tuija näistä arvioista ja sinä todella tiedät, mistä puhut. Mutta oikeastaan mä haluaisin kysyä, mikä menisin kysyä Jaanalta, mutta kysynpä sulta, että kuitenkin Oulu hakee tätä Euroopan kulttuuripääkaupunkititteliä 26 ja me kesäkuun alussa saadaan tietää, että ollaanko me se, niin miten arvioit sitä, että miten tärkeä asia se on Oulu? Siis mehän tiedetään Turusta, että kuinka suuri merkitys sillä on ollut aluetalouteen ja niin edelleen. Mutta yksi, jota meidän pitää tässä korostaa enempi, niin on se, että jotenkin tällä hetkellä on sellainen käsitys, että osa oululaisista ei koe tämän kulttuuripääkaupungin merkitystä, vaan meidän pitäisi voida viedä sitä viestiä niin, että joka ikinen oululainen kokee, että se kulttuuri on yksi osa minua ja minä olen yksi osa osallisena siinä kulttuurissa. Ja tämän viestin läpivieminen ja sen yhteisöllisyyden vahvistamisen näkökulmasta, niin ne on tärkeitä asioita ja niitä kärkiasioita, mitä tässä asiassa pitäisi eteenpäin meidän yhdessä vihjaa. Ja eikä se juuri ole sitä kulttuuri-ilmastonmuutosta, että jokainen on kulttuuria omalla tavallaan. Juuri näin. Hyvä. Kiitos kovasti Tuija tästä näistä arvioista. Oulu tulevaisuudessakin vahva liikunta- ja kulttuurikaupunki, sitä toivomme koko kaupunginhallituksessa. Ja koko kaupunginhallitus toivoo myös ja on sitoutunut kulttuuripääkaupunkihankkeeseen. Välillä semmoisiakin ääniä kuulee, että ikään kuin ei oltaisi, mutta se ei pidä paikkaansa. Kaikki me toivomme sitä ja se on erittäin tärkeä asia nyt, kun ollaan lähestymässä kesäkuuta. Kiitos Tuija ja nyt meillä piti olla tässä vielä Jenna Simula. Hän joutui valitettavasti poistumaan perussuomalaisista äkilliseen tehtäviin, mutta tässä yhteydessä niin me otetaan kuitenkin
sitten Jennaa paikkaamaan tuo kaupunginjohtaja Päivi Laajala. Ja kysytään se asia, koska tähän julkilausuman pohjalle on myös sitoutunut johtoryhmä. Ja ehkä sä Päivi voisit muutamalla sanalla sanoa siitä, että minkälaista keskustelua johtoryhmässä näistä Oulun tulevaisuusasioista on käyty. Ja sitten loppuun mainita siitä, että miksi sinä olet ylpeä kaupungista nimeltä Oulu. Kerro vähän siitä prosessista. No, kiitoksia. Pääsin näin extempore mukaan tähän keskusteluun. Mielelläni kuuntelin tässä meidän päätöksentekijöiden kannanottoja. Niin, mehän käytiin keskustelua myös kaupungin johtoryhmässä tästä, miltä tulevaisuus näyttää tämän tulevaisuusseminaarin myötä. Ja kyllä me nostettiin siellä ehkä kaksi. Meillä tuli useita asioita esille, mutta en pitkitä tätä puheenvuoroa. Nostan sieltä kaksi asiaa. Johtoryhmä näki tärkeänä sitä, että me pystyisimme sujuvoittamaan palvelujamme ja ollaan entistä ketterämpiä ja nopeampia. Ja uskallettaisiin olla vähän niin kuin sääntöjä ja lakeja ja asetuksiakin, niin kuin, voisiko sanoa, että niin kuin, ei nyt rikkomaan, mutta rajoilla kulkemaan, eli sellaista rohkeutta. Ja varsinkin esimerkkinä käytettiin sitä, että jos ensi kesä vapautuu, Suomi avautuu ja Oulu avautuu, tai että oli se sitten vaikka kesä 2022, mutta kuitenkin kun tulee koronan jälkeinen aika, niin miten me ollaan siinä tilanteessa valmiina ottamaan vastaan se, että ihmisillä on halu osallistua, käydä konserteissa, olla puistoissa, nauttia kesästä ystävien ja perheen kanssa, tavata toisia. Niin miten me siihen ollaan valmistautuneet, että se mahdollistetaan ja annetaan ihmisille sellainen ilon ja vapauden tunne, kun päästään taas niin sanotusti normaaliin elämään. Tämä oli yksi aihe, joka nousi. Ja toinen sitten oli sellainen, että kun me vertaamme suomalaisia ja eurooppalaisia tai kaupunkeja yleensä maailmalla, niin kyllä Oulu kaipaa nyt investointeja tähän. Tietysti me olemme investoineet eri puolille Oulua, mutta erityisesti nyt tähän kaupungin keskustaan, eli tähän cityn keskustaan, että meistä tulee niin kuin entistä enemmän 200 000 asukkaan kaupunki. Ja meillähän on asuntomessut tulossa ja aseman keskusta, aseman seutua, keskusta, Raksilaa, niitä koko ajan kehitetään. Tietysti ihmiset kuvittelee, että ei koskaan tapahdu mitään. Mutta torialue on nyt kehittymässä ja yli 100 kaavamuutosta on työn alla. Mutta me koettiin, että nyt pitäisi meidän viranhaltijoidenkin rohkeasti tehdä esityksiä tämän kaupungin keskustan vetovoiman kehittämiseksi ja niiden asioiden toteuttamiseksi, mitä meillä nyt työn alla on. Ja olla rohkeita omissa esityksissämme. No sit sä kysyit tästä, oliko se niin, että ylpeydestä, miten se sun kysymys meni? Se, että miten sinä olet, mistä sinä olet ylpeä Oulussa? No ylpeyshän on, tai sanotaan, että mikä tunne tulee ensimmäisenä mieleen. Että voi vaikka kysyä, että mikä sulle tulee ensimmäisenä Oulusta mieleen. Tuleeko mieleen ylpeys? Olenko ylpeä? Eli se heti se intuitio, joka syntyy, kun kysytään, että mitä mieltä olet Oulusta. Ja minä toivoisin, että me pystyttäisiin heti sanomaan, että minä olen ylpeä Oulusta. Se syvä tunne, joka sieltä syntyy. Eikä niin, että ruvetaan heti kaivamaan, että mikä täällä on nyt huonosti. Niin aivan. Ja mä olen ylpeä ihan yksinkertaisesti oululaisista ihmisistä. Ja mä tiedän, että näin ajatellaan myös eri puolella Oulua, koska olen myös asunut eri puolella Oulua. Oululaiset ihmiset ovat vastuullisia, luotettavia, sitoutuneita. Sitten mä olen ylpeä meidän jokimaisemasta. Oulun ihanin paikka on Hupisaaret. Mä olen todella ylpeä siitä, että siellä on upea kesäteatteri ja näin poispäin. Ja kyllä lopuksi sanoisin sen, että mä olen ylpeä siitä, että Oulu on hyvässä maineessa Oulun ulkopuolella. Oulua pidetään hienona kaupunkina, Oulun ihmisiä, yrityksiä arvostetaan
ja meillä on aivan huippuyrityksiä, pieniä ja suuria yrityksiä. Niin mä olen ylpeä siitä, että Oulusta ollaan ylpeitä muuallakin kuin Oulussa. Hienoa. Monesti sanotaan näin, että olen Oulusta ja kehtaan sanua. Näin on niin kuin monesti tämmöinenkin väite. Kiitos Päivi näistä arvioista ja haluan sanoa tuohon investointiasiaan, että johtoryhmässä, missä itsekin olen istunut, niin semmoinen jotenkin henki on myös tullut, että hei, tulevat valtuutetut, kun te tuutte tähän tehtävään, niin älkää tulko tuomaan niitä ideoita. Ideoita meillä kyllä on riittävästi, että nyt tarvitaan tekijöitä ja toteuttajia. Ja se olisi hieno nähdä tulevaisuudessa. Tämä on ihan tämmöinen niin kuin viestintäjohtajan toive tässä kohdassa. Kiitos kovasti Päivi tästä, ja mä haluaisin vielä, onko siellä tullut Kari, ei ole tullut nyt kysymyksiä, jos haluatte kysymyksen heittää, niin se on mahdollista, mutta ehkä ihan loppuun haluaisin kuitenkin antaa tuolle Mirjalle puheenvuoron, kun sä alustit tätä teemaa, että miltä tämä on tuntunut tämä keskustelu, ja saiko tämä ikään kuin julkilausuma nyt lihaa luittensa ympärille vielä? Ole hyvä Mirja, vielä lyhyesti. Kiitoksia ja kiitoksia medialle mukanaolosta. Todellakin me halusimme nyt herätellä Oulun siihen driveen ja iskuun, mitä me haluamme kaupunginhallituksen väellä yhteisesti näyttää ja kertoa, että minulle politiikka on yhteistyötä ja uskon, että kaikkien ryhmien puheenjohtajat, jotka olivat tänäänkin äänessä, niin me jaamme syvästi nämä yhteiset näkemykset toistemme kanssa ja kuljemme polkua pitkin sinne. Mutta tokihan politiikka on sitten sitä, että tulee niitä ajatuksia vasemmalta ja oikealta ja vähän keskeltäkin ja tehdään kompromisseja. Mutta pääsääntöisesti mä sanon, että kaupungin hallituksen, valtuuston työskentely ja poliittinen työskentely yhdessä viranhaltijoiden kanssa on erittäin positiivista. Ja haluamme myöskin viestittää sitä median edustajille, että Oulussa on yhteistyökykyisiä, haluavia politiikkoja ja virkamiehiä, ja siihen tulevaisuuteen on sitten kudottu tämä kaikki tulevaisuuden näkymä, jonka me teille tänään yhdessä kerroimme. Kiitos kovasti Mirja näistä. Mä löysin täältä Teamsista ihan uusia toiminnallisuuksia. Täällä on myöskin sydämiä, voi laittaa kesken puheenvuoron, niin on Mirja sun kanssa ihan samaa mieltä. Kiitos kovasti medialle osallistumisesta, kiitos kaupunginhallituksen jäsenille ja johtoryhmän jäsenille. Ja tosiaan tämä video tallennetaan, on tallennettu ja se löytyy sieltä Oukan pääsivulta tämän julkilausuma uutisen sisältä sitten varmasti tämän vuorokauden aikana, jos haluatte tarkistaa vielä tätä juttua. Kiitos kovasti vielä kerran ja ei muuta kuin mukavaa helmikuun lopun päiviä ja saapa nähdä, päästäänkö me niihin kuntavaaleihin sitten vai ei, vai siirretäänkö ne. Ei muuta kuin hei hei.